se on aina hauskaa, kun kauppa tulee, niin tulee sellainen fiilis, että on päässyt jeesaa sitä asiakasta oikeasti. Päässyt turvaa sen talon ja sen elämään. Se tuo hyvä fiiliksi aina. Itse olin tosi skeptinen suoramyyntihommiin niin kohtaa, ennen kuin lähdin tähän työhön. Mutta sitten kun ekoi kauppa alkoi tulemaan näin poispäin, niin sit mä aloin huomaa, että tämä oikeasti onnistuu ja että kyllä tämä on mahdollista. Onnistuminen vaatii hyvää koulutusta, on halukas oppimaan ja sitten tietenkin on motivoitunut tähän työhön. Tämän iltatuon hyviä puoli on tietenkin se, että ihmiset on kotona silloin, kun mennään, saadaan sitä kauppaa. Ja sitten tosiaan, että jos ei ole niin aamuihminen, niin ei tarvitse heräillä niin aikaisin, kun alkaa olla siinä päivällä duunit. Jos haluaa oppia uusia asioita ja takoa fyffeä, niin tänne vaan tekemisellä tienataan.